Yleensä kokousjärjestelmissä on se ongelma, että jos ollaan siellä salissa, niin kaikki toimii hienosti, kaikilla on omat mikrofonit, mutta sitten jos jonkun pitääkin olla siellä etänä, niin miten se hoidetaan? Eli tähän mennessä on hoidettu Teamsilla tai Zoomilla niin, että siinä on oma järjestelmä, joka ottaa yhteyden sinne etänä oleviin ja he on mukana siinä keskustelussa, mutta ongelmaksi on tullut aina se, että siellä ei ole sitä puheenvuoropyyntömahdollisuutta eikä varsinkaan äänestysmahdollisuutta. Mutta nyt Bossin Disentis Hybrid-järjestelmässä on mahdollisuus siihen, että kutsutaan siihen kokoukseen mukana etänä olevia ihmisiä ja heillä on täydet äänestys- ja puheenvuoropyyntöoikeudet siinä kokouksessa. Ja silloin se puheenvuoron pyyntö näkyy siellä operaattorin käyttöliittymässä suoraan, ihan niin kuin se henkilö olisi siellä salissa mukana. Niin tällä on saatu todella yksinkertainen käyttöliittymä, ei enää montaa tietokonetta, millä ohjataan kokousta, vaan yksi sama käyttöliittymä, jossa näkyy sekä etänä olevat että siellä salissa olevat. Puhumattakaan tietysti kaikki äänestäminen ja kaikki tämä tapahtuu sen saman käyttöliittymän sisällä. Yksinkertaista.